Okei, nyt mä oon junassa, täällä vaan minä. Joo. Huomenta, nyt on perjantai-aamu ja meillä alkaa 9:00 sinisabotaasin harjoitukset ja sitten siitä lähtee rullaamaan kaikki eteenpäin. On, nyt pitäisi vaan vielä korjata se sinne. Mikko on hangry. Nyt on finaalipäivä, lauantai. Mä kävin just syömässä aamiaisen ja siis nyt mua kyllä jännittää. Mun on pakko sanoa, mua jännittää. Mä oon jo tähän asti jännittänyt, mutta nyt mua jännittää. Mua jännittää artistien puolesta. Sitten itteni puolesta toi selostus, kun tää on enkä kerta kun mä selostan. Mutta varmasti kaikki menee hyvin. Mutta jotenkin tähän vaan kulminoituu nyt kaikki se duuni, mitä me ollaan tehty niinku syksyn ja alkuvuoden aikana, niin en mä tiedä, jännää. Käykää syömässä. Hyvä, kun jää sitten kato semmonen, että ei ole semmonen, että miksi tää nyt vielä vaan jatkuu ja jatkuu. Ois mennyt kun kaikki rakastaa mua. Joo, on ollut aika pitkä päivä. Mä tällä hetkellä etin selostuskoppia, koska mä en ole itse sitä vielä nähnyt. Ja Mikko sanoi, että se on jossain täällä. Niin saa nähdä. Tadaa! Remember, always love you. Bye.